Näyttökertoja ei enää tuu, joten täällä sitä vittu ollaan taas pelastamassa kanavaa toista kertaa. Skraa. Mä en oo pelannut Fortnitea kirjaimellisesti tyyliin. No okei, se saattoi olla viime kertaa oli silloin joko, kun toi edellinen Fortnite-video tuli ulos. Tai sitten viimeksi kun mä striimasin tätä, eli joskus... Ainakin 3 kuukautta sitten tyyliin, en mä vittu tiiä. Joo, mulla on noin videoita on tulossa, mutta ne on sen verran iso paska, että niissä voi mennä hetki, ja mä en tiedä yhtään, mä tarvin kuvaajaa aika moneen. Landrekeiltä tulee varmaan yksi video, koska mä oon varannut sinne paikat taas. Tätä taitaa olla 5. vuosi putkien, kun mä käyn siellä. Mitenkään muuta. Koulua ei ole vieläkään käyty, fuck koulu, ja fuck elämä, ja näin. Mulla olisi nyt seuraavana tavoitteena hakea vaikka vittu Tampereella ammattikoulu, en mä tiedä, saatana, jotain pitäisi tehdä elämällään. Mutta mä luulen, että mä oon sen verran vammanen, että mä en yksinkertaisesti vittu pysty saamaan mistään. Ketä uusi pyssö on? En tiedä, mutta me mennään tällä. Okei, mä haluan testaa tätä. Mä testaan. Mut, eiks läppä vois hakea miksi sitä kutsutaan? Vammaiseläke. Joku semmonen. Koska mä oon niin vitun kallo, että mä pystyn työskentelemään. Menisiköhän läpi. YouTube kuitenkin elättää vaan maksimissaan jonkun... 5 vuotta sanotaan, sovitaan näin. Varmaan ihan just kanava kuolee, kun mä en jaksa uppaa ikinä. Lol. Mä yritän saada kuvattua tyyliin. No Jesse Rosen kanssa oli taas puhetta siitä videosta. Ja se on ollut silleen niin kuin tulossa aika pitkään, mutta... Jesseen on vaikea ottaa yhteyttä. Seena vastaa. Se jätkä on. Okei, tämmönen pyssy. Hei, ota se pois. Mä en ihan muista näitä nappeja vielä, mutta... Haha. ei se haittaa. Fortnite on ihan vitu helppo peli. Miten se tässä on tullut tehtyä? Mä oon pelannut aika paljon Mario Kartia. Okei. Okay. Mä olen... Joo, olen. Mä olen hyvin kovaa. Mä oon vaan oltu olemassa, tiettekö te? Mä oon eksistannut. Mä olen myös oppinut jotain uutta, mikä on semmonen, että ihan vitun moni suomalainen ei tiedä kuukausia. Tiedätkö mä luulen, että mä oon niinku ainoa, koska... Hui saatana. Fortnite on ihan vitu helppo peli. Niin, meitsi mainisti maistorissa, että vittu, että mä osaan kuukausi, että on kyllä aika kallupoika. Ja sitten, siis legit sadat ihmiset tuli sanomaan mulle, että joo, että ei mitään, että en mäkään tiedä kuukausi, että ei niitä koskaan opetettu koulussa. Niin kuin mullakaan, mä luulin, että on vaan näitä vain Valkeakoski juttuja, koska Valkeakoskella on... Mä muistan, vittu jostain artikkelista Valkeakoskella on niinku legit tyyliin Suomen paskin koulutus. Käytetään vähiten rahaa per oppilas, minkä mä voin uskoa. Siis mulle opetettiin kellosta tasatunnit ja ne puolet tunnit, mutta ei loppuja. Ja niin mä joudun itse opettelemaan niinku sen lopun kellosta, mikä on ihan vitu vammasta, miksei meillä opetettu kelloa kunnolla. Siis oikeesti, mä just taisin, mulla on ihan vitusta puhutte, en mä osaa edes kertotaului kunnolla. Mitä vittua nää lentokoneet on? Miks tähän lisätty lentokoneita? Mikä juttu tää on? No mutta kuitenkin, legit sadat ihmiset tuli sanoa, että joo, et en mäkään osaa kertotaulua, et ei mitään hätää Jusu, ei Jusu, ei mitään hätää, en mäkään osaa... En mäkään osaa vittu... kuukausia. Ja sitten mä ihmettelin, että voiko oikeasti olla, että näin moni ihminen ei tiedä kuukausia. Mä tein kyselyn Instagramissa ja siellä on siitä, että jostain 2000 vastaajasta tyyliin 600 ei osannut kuukausia. Että eikä siinä sitten. Mutta toisaalta sitten kun miettii, että mihin niitä kuukausia sinänsä tarvii? Miten tää nousee? Ei kun eipä ookaan A, koska mä en tiedä. Toi menee ylöspäin, miten mä pääsen alaspäin? Ui vittu saatana. Ei. Okei, mä en osaa lentää tätä, voidaanko me laskeutua?
Ei. Nyt mä parkkeeraan tän. Ha? Ah. Oko. Okay. Se oli siellä nämä. Aha. Tää menee aivan saatanan hyvin. Mutta silleen se elämä vaan potkii päähän, tiedättekö sitä jatkat, että tota ei tässä nyt kauheasti olla saatu aika. Miksi mulla lähti äänet? Miksi mulla lähti äänet? Mä en tiedä. Mulla lähti äänet. Miksi? En mä tiedä. Tiedättekö sitä noiden näyttökertojen puolesta mä vaan yritin tehdä semmoista. Niinku YouTubessa se fakta on se, että vaikka sä tekisit hyvää kontenttia, sä panostaisit siihen, niin ei se välttämättä saa näyttökertoa. Se on enemmän se, että miten miksi väke kiinnostaa katsoa se. Ja että se on tarpeeksi family friendly, että YouTube voi mainostaa sitä. Tässä on kanssa vähän se, että jos mä mennä kouluun takas, pitäis varmaan jotenkin yrittää korjata tuota unirytmiä. Toi kellohan on nyt. No ihan justiinsa 4 aamulla. Että tota, kohta 4.20, Mä oon yrittänyt niinkun mennä nukkumaan samoihin aikoihin, mutta esimerkiksi eilen mä menin nukkuun kai joskus, en mä tiedä vittu, 8 päivällä, en tiedä, 10 päivällä, jotain semmoista. Mutta tänään rupes väsyttämään vasta joskus 1 aikaan päivällä. Mä en tiedä vittu, mä oon yrittänyt tiettäkste olla juomatta kahvia, olla pelaamatta koneella, eikä se niinku oikeastaan toimi, että tota se unirytmi heittelee 2 tunnilla joka päivä. Joskus enemmällä, joskus vähemmällä. Mutta aina pari tuntia myöhemmin rupeaa väsyttämään kuin edellisenä päivänä. Sit se vittu kiertää ympyrää. Ja sitten jos mä nukun alle sen, no vittu tänä kivänä nukuin jonkun 12 tuntia. Niin jos mä nukun yhtään vähempää, mua väsyttää koko vitun päivä, se on aivan perseestä. Enkä mä jaksan nousta ylös. Et tota. Hyvin vaikeata on elämä. Ai vittu. Mitä vittua? Aha. Selvä. Ja mikä on hyvin selvä on se, että mulla ei mitään vitu hajoa, mitä just tapahtuu. Mutta meillä on Golden Scar. Ja se oli ainakin joskus aika hyvä, että tota. Onko se enää? Tässä oli ilmeisesti joku miekka, mikä oli OP, mutta sen enempää en tiedä, että tässä on joku Minecraft game mode nykyään. Yritetäänkö mua servaa vittu? Missä? Aha, kamera, aha. Tää elämällä pitäis tehdä jotain. Mä oon kyllä aika paska tossa Fortniteissa nykyään, mutta tota, en tiedä, ehkä joku tykkää kattoo. Mikä vittu linna tuolla? Mitä täällä on pelin käynyt? Mä kanssa tossa ostin ton GoPro Hero 7 Blackin, kun mun 3 meni paskaksi joskus. Mä tiedän, vittu 1,5 vuotta sitten. Niin, nyt tulee Chromista video sitten heti, kun tota. Kedit alkaa olemaan semmoista, että voi ajaa, eli no, miten tää ampuu? No, pitäskö meidän kelit todennäköisesti on okei, toi tekee enemmän lämä. Kelit on paremmat todennäköisesti 4. kuukausi, terveisin Interwebs. Silloin yleensä sulaa Suomessa lumet. Eli 4 kuukauden päästä. Vähän alle. Ensi kuu on onneksi aika lyhyt. Lantrakikki alkaa jo vitun joo, toi 28. päivä. No sit 4 päivää, niin päivät menee niin saatanan nopeasti. Miettikää, että siitä on, eikö siitä ole kohta 2 vuotta, kun mut heitettiin alunperin koulutuspihalle. Nyt siitä on kai joku 1,5 vuotta. Tarvitaan lisää paskaa. Mulle kun se on ihan vitu sama, että mitä mä oikeesti opiskelen tai teen työksen. Nyt kunhan se ei ole semmoista, että mä en osaa tehdä sitä. Mä oon aika yksinkertainen ihme, että mä osaan lukea ja mä saan kantaa tavaroita, mutta siinä se nyt taitaa sitten ollakin, että täältä nyt ei oikeesti tule mitään vitun lakimiestä todennäköisesti. Ja voin ihan paskapalkalla tehdä vaan jotain, mutta semmoista niinku pitäisi tehdä tässä, että tota. Niin. Mulla on vähän paska toi koulu
tausta, että en oikein osaa niitä juttuja. Mä en osaa vittu sanaakaan ruotsia ja meillä olisi toi niinku pakkoruotsi ja siitä pitäisi päästä jotenkin läpi, että se saattaa olla jonkin tasoinen ongelma, mutta tosin kyllä mä yläkoulukin pääsin ihan arvaamalla niitä sanoja. Ja ammattikoulussa siis kyllä mä vedin ihan kai hyvin asioita. Mitä vittua tekee boombox? Ahaa. Selvä. Niin. Kai mä tein ihan hyvin noi hommat, mutta täällä on valkea, koska on jotenkin ihan vitun paska toi ammattikoulu, että mulla on... Katsotaas. Mulla on tyyliin 6 frendiä, jotka on lentänyt pihalle. Sit mulla on useampi frendi, mitkä on vaan ite lopettanut sen koulunkäynnin, kun ne ei jaksa. Ja sitten mulla... Itseasiassa mulla on yksi frendi, joka on lentänyt ainakin 2 pihalle samasta koulusta. Se on kai ollut jossain toisessakin koulussa, mistä se lensi pihalle. Et... Niin. Toi on hyvä, kun kaikkialla puhutaan miesten syrjäytymisestä ja sitten voi flexaa, että... Mä ja mun kaikki frendit ollaan täällä syrjäytymässä, että tää uutisartikkeli on basically musta. Aha, se sitten one shottaa, mut... Sitten mä vaan mietin, että Lantrakella on se tubetta ihan kotais se. Niin... ne sanoi, että se viime kuun 30. päivä loppuun tai jotain semmoista, muistaakseni. Niin siitä on kuitenkin aika pitkä aika jo. Ja mä hain sinne, mut siis, okei, mä vaan oletan, että ne on unohtanut sulkea sen kysely ja mä oon otettu for obvious reasons sinne. Mutta tota, mä vaan mietin, että miksi niillä on se kysely vieläkin auki, että eikö ne ole vieläkään valinnut niitä, minkä juttu tää on? Mä kyllä ostin jo paikan, että sille ei sinänsä ole mitään väliä, mutta tässä odotellessa, että Paulin pelivideot menee musta tilaajissa ohi, eli varmaan aika pian. Tän vuoden aikana veikkaa. Mä yritän kuvaa Lantrakeella silleen 10 minuutin verran sitä videosta vadousta. Sinne on tulossa aika lailla kaikki kamerukset, niin saadaan Epic Gamer videoista. Viime vuosi on ainoa, milloin mä en tehnyt siellä video. Tai itse asiassa mä kyllä tein siellä video, mutta se oli niin lyhyt ja paska, kun mä en muistanut kuvata, että... Arto Lauriakin voisi käydä moikkaamassa sitten, kun lumet sulaa. Ajella sinne. Kuvataan jonkinlaista yhteisvideo, koska mä oon todennäköisesti... Niin kuin about siellä päin pyörimässä anyways, niin Margo Boy on toinen, minkä luona voisi käydä. Mä kyselin siltä jo Instagramissa ja se sanoi, että pitää katsella sitä lähempänä asiaa. Ja Jesse Erosen kanssa on kanssa yrittänyt saada, tai siihen yrittää saada yhteyttä. Meille tuli kanssa tota, jos teitä kiinnostaa, niin uusi papukaija. Oi saatana, tulis tänne. Siellä on toinen äijä, käydään tappaan se. Jos saadaan. Mutta meille tuli uusi papuka ja sen nimi on Toto. Se on sama värinen kuin Pepe. Mä laitan tähän jotain kuvaa siitä. Meille tuli uusi papuka ja mä lähden nyt vittu